Kiitoksia. Eli tosiaan nimi on Aki Kokkinen ja Kelan kantopalveluista ja tuotantopalveluryhmän kehittämispäällikkönä. Ja kiitokset THL:lle, että pääsin tänne puhumaan ja hyvinkin ajankohtaisesta ja mielenkiintoisesta aiheesta. Ja tässä esityksessä käy läpi vähän historiaa ja olemassa olevaa ja tulevaa ja tilannekuvaa. Tästä viime ja tämän viikon alussa olleista kantapalveluihin kohdistuneista häiriöistä. Ei tässä materiaalissa ole kalvoja, koska nämä on toimitettu jo viime viikolla tänne, mutta toki niihinkin asioihin tässä esityksessä sitten otan kantaa. Mutta mennään eteenpäin. Joo, eli lähinnä ICT-palvelutuotannossa Kelassa, eli Kelahan on tuottanut ICT-palveluita kansalaisille, sidosryhmille, asiakkaille jo 10 vuosien ajan, ja palvelutuotannon prosesseja on kehitetty ja kehitetään jatkuvasti, ja näiden prosessien suunnittelussa hyödynnetään ITIL-vietekehystä ISO 20000, mutta ei orjallisesti, vaan tosiaan palveluita soveltaen. Ja sanotaan semmoisena lähtökohtana on toki jatkuva parantaminen ja se, että nämä palvelutuotannon prosessit huomioidaan sen koko järjestelmän elinkaaren aikana. Eli ihan lähtien sieltä strategiasta ja suunnittelusta ja käyttöönotosta sinne palvelutuotantoon. Että se ei ole mikään erillinen liimattava asia, vaan se on koko elinkaaren ajan siellä mukana. Sitten on historiakalvo. Ei saa mitään selvää, mutta siinä on muutamia nostoja, sanotaan tästä suomalaisen terveydenhuollon highlightteja tästä yhteentoimivuuden kehittämisestä. Eli siellä on tosiaan 2003 on toi tämmöinen kansallinen terveysprojekti alkaa. 2007 on noi kanta-arkkitehtuurin määritykset on julkaistu. 2010 sähköinen lääkemääräystuotanto. 2012 kanta-arkistotuotantoon ja nyt tänä vuonna sitten toi Kelain lähti sitten tuotantoon. Et siinä ei ole mikään kattava lista, mutta lähinnä niin kuin tietoa siitä, että tosiaan tätä työtä on tehty jo tuolta 2000-luvun alusta lähtien. Ja tosiaan silloin lähdettiin rakentamaan sähköistä reseptiä ja potilastiedon arkistoa, mutta sitten päädyimme tekemään sosiaali- ja terveydenhuollon tämmöistä alusta ratkaisua. Lähinnä siinä on se vaikutus, mikä ollaan täälläkin esityksessä nähty, tämä digitalisaatio ja se, mitä silloin 2007 mietittiin, että miltä tämä kenttä näyttää, niin varmaan silloin ei, no ehkä jotkut visionäärit, mutta varmaan kaikki ei pystynyt. Tämä digitalisaation muutos on ollut niin merkittävä ja iso, että tosi nopeasti tapahtuu asioita. Ja se, että silloin ei varmasti pystytty ihan miettimään sitä, että mikä se tavoitetila sitten täällä 2017-2020 on. Että jos me nyt lähdettäisiin rakentamaan näitä järjestelmiä, niin varmaan ehkä ne lähtökohdat olisi vähän erilaisia. Mutta niin eipä siinä noilla ratkaisuilla tietyt ratkaisut, mitä silloin on tehty, niin niiden kanssa eletään ja toisaalta sitten taas sitä arkkitehtuuria muutetaan toki sen mukaan, mitkä ne tulevaisuuden tarpeet on. No, tässä on nopeasti vaan noi tuotannossa olevat palvelut, reseptiarkisto, omakanta, lääketietokanta, Kelain. Sitten on nämä, mistä on tänä päivänäkin jo puhuttu, eli tämä sosiaalihuollon asiakastiedon arkisto on tulossa tuotantoon. Oma kantapalvelu laajenee, siellä on tämä PHR, oma tietovaranto, ja sitten tämä puolesta asiointi, eli nämä alle 18-vuotiaiden tiedot. Ja sähköistä reseptiä ja potilastiedon arkistoa kehittäminen jatkuu, ja siellä kuultiin näistä vanhoista asiakirjoista ja kuva-arkistosta ja suun terveydenhuoltoa ja ensihoitokertomusta ja rajat ylittävää reseptiä ja tämmöinen hengästyttävä lista uusia palveluita, mitä näiden kantapalveluiden päälle tai mukaan kehitetään. Tuossa on tuommoinen kanssa vähän huonosti näkyvä kalvo, mutta lähinnä tämmöinen arkkitehtuurikalvo, missä näkyy sitten keltaisella näitä tulossa olevia
tulossa olevia palveluita. Joo, ehkä me ei siihen mennä sen tarkemmin. No, kun näitä kantapalveluita kehitetään ja niitä viedään tuonne tuotantoon, niin meillä on tietyt kriteerit, että miten näitä palveluita kehitetään. Ja konesali ja laitteet on kahdennettuja, valvonta ja ylläpito on 247365 ja data on varmistettu varmistuspolitiikan mukaisesti ja asiakastuki meillä on 247, josta täydet palvelut 7-17 ja muuna aikana sitten häiriöilmoitusten vastaanotto ja korjaustoimintojen aloittaminen. Että nämä on ihan perusasioita. No, sitten kun meillä on tosiaan nämä uudet palvelut, mitä tuossa on tänään käyty läpi ja äsken tuossa paistui kalvolla, niin ollaan nähty tarve sille, että tosiaan tätä meidän käyttöympäristöä on kehitettävä. Ja se aloitettiin jo tuossa 2015, tämmöinen private cloud-ratkaisu kilpailutettiin tuolla Kelassa ja otettiin käyttöön nyt sitten ensimmäisenä tuossa potilastiedon arkisto ja Omakannan puolella toukokuussa 2016. Ja sitten meillä tulee vaihe 2, on parhaillaan meneillään, eli reseptikeskuksen käyttöönotto. Meillä on asiakirjojen datamigraatio käynnissä, asiakirjoja riittää mittavasti. Ja siirtyminen tähän uuteen ympäristöön tapahtuu nyt sitten loppuvuodesta 2016. Pyritään, että se olisi marraskuun aikana sitten käytössä ja joku viikonloppuyö sitten tehdään tämä käyttöönotto. Joo, no sillä päästään tosiaan sitten sanotaan sinne uuteen järjestelmään, jossa sitten suorituskykyä ja kapasiteettia on huomattavasti enemmän kuin tässä niin sanotussa vanhassa ympäristössä. No sitten, häiriöhallinta, häiriöviestintä. Kelan kaikki ICT-palvelut on määritelty ja kuvattu ja kaikki kaikille palveluille annetaan joku tietty määrä, eli kriittinen, korotettu, normaali, alhainen ja kaikki kantapalvelut ovat kriittisiä palveluita, joka tarkoittaa sitä, että tosiaan häiriötilanteessa korjaustoiminta aloitetaan välittömästi ja jatketaan taukoamatta ja kaikkia keinoja hyödyntäen. Ja häiriöstä tiedotetaan sovituin menettelyyn. Ja meillä on häiriöviestintä tosiaan sähköpostia, tekstiviesti ja sitten kanta.fi. Ja häiriötyöiden vastaanottajat, jakelulista, ja se löytyy sieltä meidän Extranet-palvelusta. No tässä kun päästiin puhumaan häiriöistä, niin varmaan on hyvä sitten todeta näistä tietyistä asioista, mitä tässä tapahtui 12.10. välisenä aikana. Eli tosiaan meillä oli mittavia palvelun estohyökkäyksiä tähän meidän palveluun kohdistui. Jos lähdetään siitä, että kantapalveluissa tietoturvaa kehitetään riskilähtöisesti liiketoimintatarpeisiin perustuen. Ja kyberturvallisuus ja nämä palveluestohyökkäykset on tunnistettu, sanotaan tämmöisiksi kasvaviksi uhkiksi myös kantapalveluissa. Ja näiden asioiden eteen on jo nyt tehty toimenpiteitä ja töitä. Ja meitä vastaan on ennenkin hyökätty, niin Kelaa vastaan kuin kantapalveluita vastaan, portteja on kolisteltu, jne. Mutta silloin 12.10. alkaneet hyökkäykset oli niin kuin laajuudessaan jotain sellaista, mitä ei vielä tähän mennessä oltu nähty. Ja osansahan sai kantapalveluiden lisäksi myös muut kansalliset toimijat, eli nämä Valtorin ylläpitämät Vetuma tunnistautumispalvelu ja katsopalvelut, että niitä pommitettiin samalla lailla kuin meitäkin ja samalla lailla siellä oli sitten omat ongelmansa niissä. No, hyökkäykset havaittiin ja estotoimia lähdettiin välittömästi tekemään yhteistyössä meidän tietoliikenneoperaattorin kanssa ja saatiinkin sitten näitä estotoimia tehtyä.
mutta näistä toimethan toisaalta vähän semmoista kissa- ja hiirileikkiä sitten näiden hyökkäjien kanssa, että kun estetään jotain, niin sitten se hyökkäys reititetään uutta kautta JNE. Mutta onneksi saatiin ne kuitenkin talttumaan. Hyökkäyksestä on ilmoitettu viestintävirastolle, tehty ilmoitus sinne, ja asiasta on tehty rikosilmoitus. Eli on siirtynyt sitten tuonne poliisiviranomaisille sitten käsittelyyn. Ja kyseessä oli tosiaan tämmöinen volumetrinen hyökkäys, eli aiheutettiin, häirittiin tietoliikennettä niin paljon, että saatiin sitten palveluita alas. Ja oikeastaan niin kuin kolme eri asiaa, mihin ollaan niin kuin kiinnitetty huomiota, ei pelkästään nyt näiden hyökkäysten jälkeen, vaan jo niin kuin puhuinkin niin tuossa aikaisemmin. Eli meillä on se operaattoritasa, sanotaan se runkoverkkotasa, eli operaattorin kanssa on toimenpiteitä menossa. Ja sitten toinen tasa on tämä meidän, sanotaan se konesalitasa, siellä tiettyjä laiteuudistuksia, kapasiteetin kasvattamista, jne. Se on se toinen tasa. Ja sitten kolmas tasa on sitten asiakkaihin kontaktointi. Eli kantapalveluihin pystyy liittymään eri keinoilla, sanotaan yksinkertaistaen yksityisiä liittymiä käyttäen tämmöisiä MPLS-putkia pitkin, tai sitten yleisesti niin kuin internetin kautta. Toki ne tulee vahvasti salattuna, ihan kumpaa putkea tahansa tullaan. Mutta nyt me käydään tosiaan näiden meidän isompien toimijoiden kanssa näitä liittymistapoja läpi. Ja suosittelemme vahvasti käyttämään näitä yksityisiä liittymiä. Eli tarkoittaa sitä, että se liikenne ei kulje silloin siellä internetissä. Ja ei ole sitä kautta sitten niin haavoittuvaa kuin ne yhteydet, mitkä siellä liikkuu. No näiden lisäksi meillä olisi tiistaina vielä toinen häiriö, mutta se ei liittynyt millään tavalla näihin palveluista hyökkäyksiin. Siellä oli suunniteltu huoltotyö silloin maanantai- ja tiistai välisenä yönä, ja joka oli jo suoritettu testiympäristössä, mutta sitten kun otettiin se tuotannossa käyttöön, niin tosiaan tuli sitten käyttökatko osalle internet-liittymien asiakkaista. Siinä mielessä mekin vähän ehkä haittasi sitä meidän juurisyyn selvittämistä se, että epäiltiin heti, koska nämä niin kuin oireet olivat täsmälleen samanlaiset, että epäiltiin, että olisiko taas hyökkäykset alkaneet, mutta se saatiin kyllä suljettua hyvin nopeasti pois. Joo, mutta pahoittelut tosiaan näistä häiriöistä. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin, niin näillä kolmella eri trackillä ollaan ja tullaan näitä asioita viemään eteenpäin. Sitten muutosten hallinnasta. Eli tosiaan näistä, niin kuin viittasin, siinä maanantai-tiistain välisenä yönä oli se edellinen huoltotyö meille, niin kaksi viikkoa ennen vähintään pyritään tai ilmoitetaan asiakkaille tosiaan näistä huoltotöistä. Ja vaikka ne palvelut on kahdennettuja, niin lyhyitä katkoja väkisin tulee, kun siirretään se palvelu sieltä aktiiviselta laitteelta sille sekundaarilaitteelle, niin siinä se hyppäys tapahtuu, niin siinä semmoisia pieniä räpsyjä saattaa palveluihin tulla. Ja tosiaan ylläpitotyöt tehdään yöaikaan, että minimoidaan ne mahdolliset ongelmat, jos siellä tulee, niin saadaan sitten aamuksi taas palvelut takaisin kuntoon. No joo, sitten on taas yksi mun lempiaiheestani, eli tämä tilannekuva ja sen rakentaminen. Ja näen, että meillä on edelleen saatava parempi tilannekuva sitä meidän omasta ympäristöstä, meidän sidosryhmistä, asiakkaista. Ja keinoina siihen meillä on teknisiä keinoja, mutta sitten meillä on myös näitä tämmöisiä niin sanottuja pehmeitä keinoja, eli nämä verkostoituminen ja eri viestintäkanavat. Mitä me ollaan sisällä tehty, tuosta ei tarvitsekaan saada kuvaa, tai siis siellä kootasta kuvasta, se on niin kuin tämmöinen meidän arkistojen reseptin live-näkymästä, vaan tämmöinen kuvan kaappaus, eli me saadaan ihan minuutti
minuuttitasolla siellä eri palvelimilta tietoa meidän vasteajoista ja läpimenoajoista, jne. Että siinä mielessä tuo sisäinen tilannekuva on kohtuullisen hyvällä tasolla. Toki sitäkin pystyy edelleen kehittämään. Mutta se seuraava steppi on sitten se, että saataisiin sitä tietoa myös sinne niin kuin asiakkaiden käyttöön. Niin. Ja se, että tämä kuvaa meidän konesalin sisäistä vasteaikaa, se ei toki kuvaa sitä loppukäyttäjän kokemaa vasteaikaa, että kun se lääkäri tai terveydenhuollon tai sosiaalihuollon ammattilainen painaa nappia siellä omalla työasemallaan, niin sehän toki kulkee se tietoliikennepaketti sitten erinäisten yhteyksien ja järjestelmien kautta sitten sinne meidän Kelan konesaliin, niin tämä vasta niin kuin kuvaa sitä konesaliosuutta. Että se, että saataisiin sitten ihan päästä päähän sitten tietoa, niin se olisi hyvinkin arvokasta meille. No joo, sitten tässä on muutamia tilastolukemia näistä oikeastaan tuossa Minnan esityksessä. Tulikin näitä samoja, eli sähköisiä reseptejä kirjoitetaan sen 100-130 000 arkipäivisiin ja toimituksia sen 200 000 arkipäivisiin. Tässä on taas yksi kuvatus, eli tuossa noin siniset pylvät on päiviä niin sanotusti. Nähdään, että tuossa tuommoinen viiden satsi, siinä on maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai ja sitten viikonlopuksi liikennemäärät vähän pienenee tai merkittävästi pienenee. Eli sininen pylväs kuvaa sanomien määrää per päivä ja sitten taas tuo ylempi viiva, mikä tuolla poukkoilee, niin on meidän vasteaikojen keskiarvo ja alempi viiva, joka näkyy vähän huonosti, on vasteaikojen mediaani. Ja sähköisessä reseptissä niin vasteaika keskiarvot on siellä alle 2 sekuntia päivätasolla ja mediaanit menee siellä alle sekunnin luokkaa. Toki me tiedetään, että nyt tässä vanhassa ympäristössä ja ruuhka-aikoina, varsinkin maanantait on niitä ruuhka-aikoja, niin tietyt kyselyt kestää, jotka näkyy oikeastaan tuossakin, että se mediaani pysyy matalana, mutta sitten taas keskiarvot pomppi, eli siellä on tiettyjä haastavia kyselyitä, kun haetaan vaikka potilaan reseptitietoja, jolla on jo satoja sähköisiä lääkemääräyksiä, niin niissä sitä odotusaikaa varmasti on sitten enempi. Mutta tässä tosiaan, kun päästään sinne uuteen ympäristöön, niin odotetaan kyllä, että vasteajat siitä paranee. Ja edelleen nämä on niitä sisäisiä vasteaikoja. Eli se, että jos se kestää meidän konesalissa sen sekunnin tai kaksi, niin siihen voi laskea vähintään sen toisen sekunnin tai kaksi päälle sitten vielä sinne sille asiantuntijalle. Ja samoja Minnan kalvoissa nämä olikin, eli kirjoitetut ja toimitetut reseptit vuosittain, viime vuonna tosiaan 49 miljoonaa toimitusta ja 28 miljoonaa lääkemääräystä tehtiin. Tänä vuonna varmaan mennään yli niistä. Ja edelleen sama tieto, eli tosiaan se 510-511 miljoonaa asiakirjaa potilastiedon arkistossa arkistoituna. Ja niin kuin tuosta kasvukäyrästä näkyy, niin hyvin tuonne yläviistoon mennään. Ja edelleen informointeja yli 4 miljoonaa ja kieltoja mukavan vähän, sanotaanko näin, ja suostumusmäärät. Ja vastaavat kelmut tuosta arkistosta, eli tosiaan siniset on niitä määriä, tuossa nyt ei näy ne määrät, mutta sanotaan, että päivässä meille tulee reseptiin semmoinen vähän reilu 1 miljoona tapahtumaa ja arkistoon tulee semmoinen 2,5 miljoonaa tapahtumaa päivässä. Ja vasteajat myös siellä arkiston puolella niin on siellä. Sanotaan se 1,5 sekunnin luokkaa ja mediaani tosiaan alle sekuntia. Ja edelleen Omakanta-palvelu, tosiaan niin kuin Minnan
esityksessä tuli, niin todella hyvin otettu käyttöön Suomen maassa. Ja tosiaan kirjautumisia on paljon ja uusimispyyntöjä on tehty kyllä hyvin. Se on otettu hyvin vastaan tämä uusi palvelu Omakannassa. Ja siinä on taas käppyrää sitten. Eli siellä alemmalla on niin kuin henkilömäärän kasvut, kuinka monta eri henkilöä, ja sitten taas ylempi käppyrä on sitten kaikki kirjautumiset yhteensä. Sitten vielä taitaa olla viimeinen kalvo tai toiseksi viimeinen kalvo, eli tämmöinen pieni mainospuffi. Eli meillä on tosiaan tämmöistä niin kuin tuotantokäyttöön, tämmöistä tuotannon aikaista asiakas- ja sidosryhmäyhteistyötä, niin meillä on nyt ensi viikolla, 20. No se ei kyllä pidä paikkaansa, vaan se on ensi keskiviikkona, mikäköhän päivä se nyt ikinä onkaan, niin yhdeksältä tosiaan tämmöinen asiakas- ja sidosryhmäyhteistyö. Verkosto kokoontuu, taitaa olla toinen vai kolmas tälle vuodelle. Ja se on tarkoitettu nimenomaan niin kuin sanotaan sen ykkös- ja kakkostason tukipalveluita tuottaville kantatuotantoja tämmöisille organisaatioille. Että siellä ei niinkään keskitytä siihen, mitä tuleman pitää, vaan nimenomaan sitä operatiivista asiaa, että mitä asioita siellä käyttäjät tai lääkärit tai muut kyselee ja pyritään niin kuin jakamaan niitä informaatiota ja tietoa sitten toisillemme. Eli siinä mielessä myös sitä tilannekuvan kehittämistä. Ja jos ei ole saanut kutsua, jos haluaa kutsun, niin erjahartikainen@kela.fi, niin Erjalta saa sitten kutsuja. Tai minulta, ihan kummin vaan. Tämä on viimeinen kalvo. Kantatuki, yhteystiedot 247, niin kuin puhuttua, puhelinnumero ja sitten on toi sähköposti ja kanta.fi-sivuilta myös sitten. Siellä on muun muassa häiriötilanneohjetta ja häiriöilmoituslomaketta ja jne, mitkä liittyy näihin tuotannon aikaisiin palveluihin. Jees. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia Akille. Ja onko kysymyksiä nyt herännyt? No niin, sieltä Juha, ole hyvä. Joo, kiitos. Mykkäsen Juha, tai HL Operista. Ja musta Aki lähti aika hyvin tuolla liikkeelle, että mistä on lähdetty ja mihin on tultu, että ollaan tämmöinen kansallisen sote-integraation mahdollistava ICT-alusta, mutta ei pelkästään integraatio, vaan ihan niin kuin toiminnan, päivittäisen toiminnankin. Ja kun tosiaan siinä on se alustapuoli ja sitten on se, mitä siinä alustan päällä toimii. Kyllä. Puhuit tästä end-to-end-tyyppisestä jutusta, niin mitä sä nyt näkisit, kun esimerkiksi nyt tämä häiriötilanneasia on silleen ajankohtainen, niin mitä sä näkisit, että pitäisi siellä toisessa päässä se toinen end, niin erityisesti sitten pystyy hoitamaan ja ohjeistamaan tavallaan alueellisesti, paikallisesti, siinä kun on se palvelutuotannon puoli. Jos esimerkiksi näyttää siltä, että nyt niin kun kantapalvelut ei toimi tai ei toimi oikein tai yhteydet ei toimi, niin mitkä on semmoisia tärkeimpiä juttuja, mitä pitäisi niin kun tietää tai tehdä tai ohjeistaa sitten vaikka jonkun omavalvonnan tai jonkun muun tämmöisten toimintaohjejuttujen kautta? Mitä sä näkisit, että mitä erityisesti kannattaa tai ei kannata tehdä? Kyllä. No kyllä me lähdetään siitä, että se ensimmäisen tason tuki on todella tärkeää, ainakin näissä niin kuin sairaanhoitopiireissä, jne, että se ensimmäinen yhteydenotto olisi nimenomaan siihen omaan palveluntarjoajaan. Ja sitten jos toki, ja sitten heti, ja se, että seuraa näitä häiriöviestintäkanavia, eli aika paljon työllistää meitä edelleenkin, vaikka tätä on yritetty näissä liittymiskokouksissa tuoda esille se, että kantapalvelut ei toimi. Se käynnistää aina meillä tietyn prosessin, eli me tarkastetaan, toimiiko jne. No nyt kun me ollaan saatu sitä omaa tilannekuvaa paremmaksi, niin toki me saadaan se vastaus jo vähän nopeammin siitä, että
Et kun tässä toimitaan tosiaan monitoimittaja niin kuin mallissa, että tosiaan se vika voi olla siinä läppärissä tai lähiverkossa tai sitten siellä yhteydenottopisteessä jne. Et meidän kannalta se olisi huomattavasti helpompaa, että se ensimmäinen vaste olisi jo niin kuin käyty läpi sen ensimmäisen tuottajan kanssa. Ja sitten jos niin kuin havaitaan, että okei, tämä nyt vaikuttaa siltä, että se on niin kuin meidän pään ongelma, niin sitten välittömästi meihin yhteyttä. Ja sitten toi häiriöilmoituslomake, että semmoinen vähän formaalimpi, että perinteinen, että internet ei toimi tai kantapalvelut ei toimi, niin sillä tiedolla ei hirveästi tehdä, että se olisi jo oidikohtaisesti niin kuin katsottu, että tämmöinen keissi ja jne, että päästään niin kuin välittömästi kiinni sitten niin kuin tutkimaan niitä tapauksia. Mutta nämä on semmoisia asioita, mitä noissa liittymiskokouksissa tuodaan esille, mutta ne on varmaan niin kuin lääke siihen, mitä kannattaisi siellä asiakasorganisaatiossa sitten viedä eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia vastauksesta. Hyvä kysymys oli. Onko vielä jotain kysymyksiä? Jos ei ole, niin sitten mennään eteenpäin. Kiitoksia, Aki, sinulle.